Tommy Bikeworldista, morjesta. Dainesen tourake nahkatakki. Voidaan myös puhua vintage-takista, eli vähän tämmöistä vanhan näköisempää leikkausta kautta mallia. Dainesen korkealaatuista nahkaa, hyvin pelkistetty, sisällä puolella suojata ja tuotu ulos mitään metallisuojia. Selkäsuoja optio löytyy takaa, eli siellä on tasku, missä on selkäsuoja laitettu, jos semmoisen haluaa laittaa. Hintaa takilla on 439 €.